Tiistaita kaikille. Tuli käytyä Lidlissäkin ja vielä polkupyörällä. Mitäs sieltä tarttuu? Leivät on niin vähissä, niin täytyy käydä jotain leipää vähän hakea lisää. Tällaista herkkua, pehmeitä tuoretta. Ai ai, tulee kuulkaas hyvää, kun tätä laittaa ja sitten laittaa tällaista terveellistä juustoa vielä päälle. Sitten näitä dulanoita laittaa vielä päälle, niin ai ai, kyllä on herkkujen herkkua. Tällaiset pikkueväät, no rasvaa saa olla ja aina. Jos ei muuta ole leivän päälle, niin rasvaa. Ja lisää juustoa. Lisää juustoa. Tätä halpaa retkieväs täysjyvä ruisleipää. Pistetään nää pakkaseen. On täällä nyt vielä vähän leipää, mutta ettei vahingossa lopu. Toinen dulano. Otin välillä tätä kalkkuna broileripihviä. Näillä jäi ihan suun mukaisia. Sitten salaattikastiketta. Tällaisia ei siellä oikein ollut muuta. Siinä on taas Laslon pienet Lidlin ostokset. Kyllä näillä mennään eteenpäin. Mitäs mun piti sanoa vielä? Onhan täällä vielä tota vanhaa sekoitusta tossa, mutta sinne on hyvä tehdä tosta sitten uutta sekaa. Ja sitten kun vähän terästää vaikka tällaisella, niin ai ai, on bileet kielen päälle. Tätäkin on vielä. Tätäkin myrkkyä on vielä. Me saadaan sitä makua. Joo, täytyy tänään syödä salaatteja jo pois, kun ettei ne enääkään ikuisesti säily vaikka jääkaavissa. Saadaan siitä salaattia. Siellä on sitä munaa. Juustoa on taas ainakin täks viikkoa riittää. Riippuu paljon joku syö, mutta Laslo on niin kova syömä. Takkia nostan tällä kertaa. Edellisiäkin on vielä. Joo, tällaiset eväät. Tuo jauhelia täytyy paistaa jo varmaan vasta huomenna. Näin. Ei vielä silit rupee punottaa. Nyt tuleekin kerralla sitten kunnon satsi varmaan, kun nää tästä kypsyy. Montas siinä on? 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 on siinä. Ja täälläkin on 18, 9, 20, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Olisiko siinä 33 palkoa ainakin tulollaan? Pitäisikö niillekään antaa taas vähän vettä aamulla vähän annoin? Pikkasen on tää märkää vielä. Ettei ne huku liikaa. Pistetään pikkasen vaan. Pysyy vähän kosteena. Vähän pysyy multa kosteena. Noin. Pärjäävät tän siinä. Joo, lämmin keli on tuolla ulkona. Hiki meinas tossa loppupelissä tulla. Olin yhden ylämään tuolla vauhdilla, saatana. Vauhdilla tuli polettua. Vittu, täällä kämpäskin on 24 kostoa näyttää, ulkona on se, mitä 23 kossa, joo. Vähän turhan kuuma keli on polkea tuolla kuntopyörällä, mutta en tiedä, jos vetäisi tunnin tuossa kohta. Mitäs tämä mittari näyttää? Tämä perinteinen. 25 suunnilleen. Joo. Hieno on keli. Ihan riittävän lämmin.
Kaikki valittaa, että onhan surkea kesäkeli. Mitä vikaa kesäkeleissä, kun ei sada. Ja sit satees niin väliin jo. Mutta yhtään lämpösempää ei tarvi olla. Täytyy katsoa sokerit. Katsotaan sokerit tässä samalla. Kohta täytyy kyllä, ei ole varaa nyt vaan tilailla mitään, niin täytyis kyllä uusi TV-tuoli hommata ja näin. Sekin on sellainen 300 euroa minimissään, jos jonkun uuden TV-tuoli hommaat. Rupee olemaan aika paska meinaa tämä vanha. Kyllä se tässä nyt vielä läjäs pysyy. Olisiko sokerit sen verran ylhäällä, että voisi lähteä heti pyöräilemään? Mulla oli ainakin ylhäällä, mutta pistin vähän piikkiä. Missähän ne nyt menee? Joo, hyvä arvo lähteä pyöräilemään. Ei tarvi syödä ainakaan. Siihen ne laskee mukavasti. Eihän tässä. Se on vissiin heitettävä. Heitettävä. Kampikone pyörimään laitettava. Pistetään täältä televisio päälle ja toi puhaltamaan, niin päästään vähän viilennystä. Kattelin jotain K-raudan mainosta, niin siinähän oli joku ilmastointiviilennyskone, niin olisi ollut 100 euroa, mutta ei raski ostaa. Kohta se on joulu taas ja näin. Ai niin, täälläkin on vielä. Siinä on Peltorin akkuparistot latauksessa. Pitkää päivää jo töissä, saatana on mitään tekemistä. Tää mutteri kiertelin tuossa aamupäivällä pari tuntia. Säätöjalkoi. Olisiko tois Advance hyvä? No, ei nyt taas muista tätäkään, miten tää toimii. Nolla on nyt perkele. No, manuaali. Mistä tää säätö? Tosta ja tosta noin. Ja tosta ja tosta. Aslopolkan on täysillä vastuksilla. Tosta lähdetään kohta. Ei mulla taas muuta. Näihin tunnelmiin ja kuviin.